lähdet onnittelemaan erään altistautun 101 reikiä. Rata 2 on Kreikon, rata 3 on Kiiru, rata 4 on Sergeitin Snetsas, rata 5 Tokien Paimio, rata 6 Vieti Aike, rata 7 Alekkaatsia, rata 4 on 8 Anton Luottaja. Ja tässä toisessa erässä tilastoissa 29-69 alkaen ja älkää näyttäisi rata 5 Martti Tervonen, 29-91 toimialasi Huomen ja kolmantena Teemu Annala.